Crossfit on nuorten aikuisten suosiossa oleva urheilulaji. Mutta mikä crossfitissä sitten kiinnostaa? Mä olen aina tosi liikunnallinen ja ensin olin normi kuntosalin parissa. Tykkäsin juoksemisesta ja aloin innostumaan enemmän semmoisesta toiminnallisesta treenaamisesta. Olin katsonut somesta niin kuin eri harrastajia ja sitä kautta innostuin siitä ja pyysin kaverin messiin ja sitten ilmoittauduin on-ramp-kurssille. Millä ajatuksella lähdit lajiin? Ajattelitko, että kokeilet vaan kerran vai oliko heti mielessä aloittaa? Kyllä mä yleensä olen ihmisenä semmoinen, että sit kun johonkin lähden, niin kyllä mä lähden siihen aika tosissaan. Se on varmaan crossfittaajalle tärkeä luonteenpiirre. Niin on joo. Kyllä se on vähän tämän tyyppinen laji. Mitä sä saat crossfitista ja sen harrastamisesta? Varmaan enimmäkseen tietysti sen, että treenataan säännöllisesti ja täällä on ohjelmoinnit ja pääsee sitä kautta kehittymään. Ja täällä on valmentajat, keneltä saa apua ja tietysti sosiaalinen ympäristö, kaverit treenaa mukana, niin tekee mieli enemmän tulla sitten tänne salille. Laji vaikuttaa todella yhteisölliseltä somessa. Onko tämmöinen ilmapiiri totta? Treenataan yhdessä ohjattuja tunteja, niin tietysti semmoinen tekeminen yhdistää. Järjestetään paljon kaikkia semmoisia tapahtumia, mikä vielä liittää enemmän yhteen. Kaikki illaistujaisia ja pieni kisailuja ja tällaisia. Niin. Onko sulla lajin suhteen tavoitteita? Kyllä mä haluan aina kehittyä ja otan yleensä semmoiset tietyt pienet askeleet aina tietyissä liikkeissä tai tekniikoissa, missä haluaa kehittyä. Ei välttämättä semmoisia isoja kisatavoitteita ole, mutta jotain semmoista kunnon kisaa on kiva päästä niin kuin kokeilemaan.